vähän maistaa. Haistaa. Tilaa kodin kuvalehti. Vitamiineja ja hivenaineita saat monipuolisesta ravinnosta. Onko perheesi ravinto riittävän terveellistä ja vaihtelevaa? Ellei näin ole, muista monipuolinen Multitaps. Se varmistaa vitamiinien ja hivenaineiden saannin. Yksi Multitaps päivässä riittää. Television keinoin mainostaja voi kiinnostavalla tavalla esitellä merkittäville kohderyhmille erilaisia palveluja, jotka tekevät ihmisen elämän mukavammaksi. Päivää. Tilaisin makuuvaunun paikan Rovaniemelle ensi maanantaiksi nimellä Repo. Televisio luo kaupankäynnin toimivan yhteyden mainostajan ja katsojan välille. Amalthean ehtymätön runsauden sarvi on tavaratalo Postiset. Meiltä saat melkein kaiken liki puoleen hintaan. Merkkitavaratkin. Huippu edullisesti. Tavaratalo Postiset. Helsingin Kaisaniemessä Vuorikatu 16.